Oikein hyvää maanantaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Team of the Year pakettien avauksen pariin. Tänään toivotaan, että saadaan Lionel Messi, joka vielä hetki sitten edusti tätä seuraa, en tiedä hetki sitten, mutta vuosi sitten tähän aikaan hän oli tämän seuran pelaaja ja silloin homma todellakin toimii. Ja se on se syy, minkä takia hän on tänään 98 rating Team of the Yearina paketeissa. Tänään on siis edelleen hyökkäjät paketeissa, mä tiedän, että nyt on tullut jo keskikentät tai puolustajat. Mä kuvaan siis tätä perjantaina heti, kun mä sain jälleen yhteyden tänne EA:hin, mutta tosiaan heitettiin ulos viime pakettiavauksesta, koska EA:n serverit kaatu. Mutta mä lupasin, että mä tulen avaamaan näitä hyökkääjäpaketteja ja tänään meillä on 83 plus Attackers 3 player pack, eli tästä tulee kolme vähintään 83 rated hyökkääjää. Ja me avataan heti kärkeen tää ja antaa mennä. Odotukset on korkealla tästä paketista. Parhaimmillaan täältä voi tulla Team of the... Hei, mä en katso sitä, mä en uskalla katsoa sitä, koska toi voi olla jotain ihan huikeita. Jos sieltä tulee jotain hullua, mä en tiedä kestänkö mä. Lasketaan viiteen. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja se... Ei se... Käännetään uudestaan. Se lakas. Nyt kusi homma pahemman kerran. Nyt 1, 2, 3, 4 ja ei juman kautta, Kevin Volland. Olipa kammottava paketti. Herran jumala sentään. Mä oikeesti, tiedättekö, mulla oli semmonen haavemaailma, että sieltä voi tulla joku toty, tai jos ei tule toty, sieltä voi tulla vaikka rollee, sieltä voi tulla ihan mitä vaan, ja me ei saatu mitään. No Inform tulee toisesta paketista, se on Englanti LM Leedsistä, sehän on 82 Harrison, Dexterin poika kenties täällä paketissa. En tiedä, tietääkö kukaan nyt mistä puhun, Dexter-sarjasta, jossa on siis poikana Harrison. Mutta tämä ei taida olla se Harrison, toki samanlainen tukka mitä tässä uudessa Dexterin kaudessa. Nyt mennään aivan muihin maailmoihin, nyt mun on ihan turha tätä papatusta jatkaa. Lakipuki jatkuu niin kuin edellisissäkin pakettien avauksessa, se on tietysti äärimmäisen ikävä homma, mutta se meidän pitää kunniallisesti kestää niin kuin näemme. Ja minkäslaista sprytkylää me sit avattais? Täällä on jotain. No näitä meillä on Tyrare Gold Players -päkkejä tähän väliin, näistä harvoin mitään tulee. Niin mä haluan vetää nää tästä vähän niinku alta pois. Mutta tää laki, se pääsee mun ihon alle. Vähintään 83 Ranska, vasenlaita pakki. Aina se on Tio Hernandez. Ei kun Lucas Hernández. Aina se on se. Se ei oo kosse, nimenomaan ei oo koskaan Tio Hernandez. Onko niin, että tää on untradeable? Voi saakeli sentää. Eikä nyt on mitään järkevää SPCtä, mihin mä voisin näitä heittää, joten bye bye Lucas Hernández. Oks mitäs sitten? No avataan toinen tämmönen sprutku tähän kärkeen. Meillä on kyllä lisää noita hyökkääjäpaketteja, joita me tullaan tänään avaamaan, joten ei hätää, toi ei ollut ainoa. Siellä jotain 81 plus jotain. Jotain sellaisia hyökkääjäpaketteja. Musta tuntuu, että mulla on kauheat odotukset tämän vuoden Team of the Yeariin. Mulla vaan on, mä en voi sille mitään. Mä oikeesti odotan, että me saadaan jotain ihan hullua. Mutta tähän mennessä ei ole saatu kyllä yhtään mitään. En kyllä spoilaa, mitä mä viime pakettiavauksessa sain, mutta niinku... Tähän mennessä on ollut täyttä guraa nämä paketit. No saatiin me Inform Harrison. Se on ihan ok. Jos joku Inform täytyy saada, niin mulle kyllä kelpaisi se 86 rated Inform Ben Jeter. Sellainen on tosiaan tuolla paketeissa. Mites Chillwell? Chillwell lähtee transferlistalle. Camacho ei lähde. Camacho Quick siellä taan. Moikka! Sitä emme nyt tarvitse. Mutta niin, mitähän mä olin sanomassa, että miksi mä puhun näin oudosti nyt? Jälleen kerran. Mikset Players Pack? Oi että, Team of the Yearia me nyt kaivataan piristämään tätä päivää. Tosiaan, jos joku ei vielä tiennyt, mä kuvaan tän putkeen siihen äskeiseen pakettien avaukseen, joten tänäänkin on hyökkääjät. Ja mun ei ollut tarkoitus, jos olette siis nähnyt mun äskösen, tai siis mä julkisin lauantaina Team of the Year-pakettiavauksen. Jos olette sen nähneen, niin tiedätte, että mähän en saanut avattua niitä paketteja, mitä mä olisin halunnut, koska mut heitettiin ulos. Small Prime X Players pakit tähän väliin, mut heitettiin ulos, serverit kaatu, ja siinä kesti noin tunti 45, ehkä 45 minsaa oikeastaan, niin mä pääsin uudestaan tänne. Ja nyt vähintään 83 Englanti maalivahti, se on Pickford, kyllä. Löytyykö Pickfordia multa entuudestaan? Löytyy, ja no se on onneksi tradeable, koska Pickfordkin on sellainen pelaaja, että sitä ei kyllä en mielellään lähtisi quickseelaamaan, mutta totta kai pakon edessä kaikki on tehtävä. No ultimate packit sun muut, ne me säästetään sit vasta kun tulee, tai avataan sit vasta, tai siis me säästetään nyt ja avataan sit vasta kun meillä on kaikki Team of the Year pelaajat paketissa, koska sit meillä on paljon suurempi todennäköisyys, että me saatais jotain hullua. Vähintään 83 jälleen, se on Italia, toppari onko se Aserbi? 83 en tiedä miksi väänsin ton noin, koska hän ei ole ranskalainen. Jos hän olisi ollut ranskalainen, olisin oikeutettu. Ei oo. Auttakaa mua. Antakaa mulle toty. Jos hän olisi ollut ranskalainen, olisin voinut sanoa Aserbi, koska sit se olisi ollut oikein sanottu, mutta hän ei ollut. Miksi tää lakaa? Mä oon pahoillani, että mä oon näin suolainen, mutta mua niinku... Tiedätkö, tämmöiset pienet tekniset asiat nyppii. Maele, tanskalainen oikea laitapakki. Mistä seurasta? Koska toi ei ollut lisensoitu seura, niin Serie A:ssa on muuten hirveästi noita seuraa, jotka ei ole lisensoitu. Se on jotenkin outoa. Täällä on tällaisia paketteja. Hei, avataanko tähän väliin 83 plus Attackers 3 player pack? Tällainenhän me avattiin jo heti alussa, mut perhana, kerta kielon päälle, mä kiepsautan tästä, koska nyt siellä on hyökkäyspaketeissa, niin... Ja mä vielä kertaan sen, että mä tiedän, että tällä hetkellä kun tää video tulee, siellä on joku muu kuin hyökkäjät, mutta nyt kun mä kuvaan, siellä on ne hyökkäjät. Ja... se nyt vasta. No ei, sieltä Ruotsissa laittaa Aliprahimovic, okei. No oli floppipaketteja nää. No oli floppi. Kahdesta tällaisesta Ibra oli paras. Ja onko nyt niin, että... No Ibra menee, Volland. Tää on nyt toinen Volland, mikä me quickselataan tänään. Mä en enää ikinä tee noita hyökkäjäpaketteja. 3 plus... Tai 3 kertaa 83 plus rated hyökkääjä. Sä et saa sieltä mitään. Uskokaa mua, te ette tuu saamaan mitään sieltä. Prime Electrum Players paketti tähän väliin. Lagi. On mulla päässä Uruguay. Uruguay lippu on mun päässä. Mä mietin sitä koko ajan, koska Uruguay on mun... Uruguay is the place to be, niin sanotusti. Heitetään nää. Mä oon pahoillani. Mä oon vähän väsynyt. Joten sen takia mä sekoilen tässä pakettiavauksessa. Mitä me avataan? 75 plus rated rare pelaaja. Mä tiedän, että ei oo mikään hyvä paketti. Mä tiedän, että joku kommentoi, että miksi sä avaat näitä. Niin, no mä vaan avaan. Koska mä oon säästänyt kirjaimellisesti kaikki paketit viimeisen 3 viikon ajalta näihin. Ja Rui Silvahan sieltä lopulta tulee, ja Silva, no menee transferlistalle. Se on hyvä juttu, koska olisi ollut ikävää quickselata tollanen legendaarinen portugalilainen maalivahti. Mennään avaa joku hyökkääjäpaketti, jos sellaista meillä täällä on. Meillä on niitä, näitä. 83 tai 81 plus Attackers 3 pelaajaa. Okei. Täältä voi tulla toty. Nyt mä en käänny, koska ne 2 käännöstä ne oli niin pettymyksiä. Ei, kyllä mä käännyn. Heti kun se lähtee tosta, niin mä käännyn. Jos se lähtee. Joo, nyt se lähti. Hei, mä teen Messin tuuletuksen. Mä en kato, kuka siinä on. Koska... Messi. 88 Haaland. Miettikää, kun Haaland olisi totyssä hyökkäjänä. Voisi olla aika erilainen reaktio. Toivottavasti tämä pelaaja siirtyy ensi kesänä tähän seuraan. Epäilen sitä vahvasti, mutta tää nyt on kuitenkin hyvä rating. 88 on sellainen rating, että sitä me tarvitaan squad building challenges. Siis tämähän oli paljon parempi paketti kun se Haalandilla hintaa noin parikymmentä tonnia. Siis tämähän oli paljon parempi paketti kuin ne 83 hyökkäjät. No Gabriel Jesus pitää nyt quickselata. Tää oli hyvä paketti. Ehdottomasti jatkoon. Kiitos EA tästä paketista, saatiin jotain piristystä tälle päivälle. Sen kunniaksi 25 tonnin paketti eli Rare Gold Pack. Antakaa meille sieltä jotain uskomatonta. Skipataan vaan. Ei me tällaisia ruveta se enempää kattele. Eihän. Ei meillä ole mitään syytä. Murielia Avila Person. Hei, tuolla taisi olla muuten Hunter. Tuolla chemistry styleissa. Mun pitää muuten ruveta käyttää noita chemistry styleja. Te ootte niin kauan mulle kommentoinut, että Tonde, miksi et käytä chemistry styleja? Mä en oikeesti tiedä, mä en oo vaan jaksanut laittaa kellekään pelaajalle. Mä tiedän, joissain jutuissa mä oon hyvin laiska Fifan suhteen. Mä oon hyvin laiska opettelemaan tiettyjä asioita. Mä oon hyvin laiska tekemään mitään custom-taktiikoita. Mä oon hyvin laiska pistämään chemistry styleja. Mun pitäisi vähän petrata tietyissä asioissa. Mä pelaan Fifaa silleen, voi olla viikkoja, kun mä en pelaa yhtään. Sitten on viikkoja, kun mä pelaan sen, että mä saan 7 voittoa, jotta mä saan palkintoja Divisions Rivalsista. Mut niinku lähtökohtaisesti, hei, otetaan tämmönen. 81, paljon meillä näitä on? Meillä on muutama näitä, joten 81 plus Attackers Player Pack. Eli täältä tulee vähintään 81 rated hyökkääjä. Untradeable toki, se on iso miinus. Mutta jos täältä nyt joku toty tulisi, niin kyllä mä sen untradeablenakin ottaisin ihan ilomielin vastaan. Se ei varmaan jää kenellekään epäselväksi. No sieltä ei totyä tuu, se on Brasilia, CF. Taliska. Aina se kirotun Taliska. Näitä talismaaneja meillä on ollut. Mites saadaanko... Yes, transferlistalle, niin mun pitää opetella chemistry-stylejen käyttö. Te ootte aivan oikeassa siinä. Kaikki katsojat, jotka on ikinä kommentoinut mulle, että Tande, miksi sä käytä chemistry-styleja, se on hemmetin hyvä kysymys. Tosta toinen hyökkäjäpaketti. Mä lupaan petrata ja rupeen käyttämään chemistry-styleja. Sudenpentujen kunniasanalla. Ja ne, jotka tietää, mitä sudenpennut on, niin... No nääkään ei nyt lähde nää paketit selvästikään. Tää paketti vaan se ei nyt lähde. Lucas Vázquez ei oo se pelaaja, jota mä tulin etsimään. Jos Lucas Vázquez olisi Team of the Yearissä, niin sit on jos ollut lähestulkoon täydellinen paketti. Mut kysymys kuuluukin, että minkä hemmetin takia Lucas Vázquez olisi Team of the Yearissä. Kertokaapa se mulle. Paljos meillä näitä on? No on näitä. Nää me avataan tässä paketin avauksessa. En tiedä, avataanko niiden lisäksi enää muuta. Näistä tietysti odotan jotain hyvää. En halua tätä lagia, mitä tää tällä hetkellä meille tarjoaa nyt. Argentiina. Se voisi tietysti olla Messi, mutta se ei oo. Se on... Ei ollut ihan Messi. Ei ollut ihan Messi tää paketti valitettavasti. No, ehkä se Messi odottelee meitä siellä seuraavassa paketissa. Mä otan noin hyökkäjäpaketit, sit tää pakettiavaus on sillä selvä, koska meillä on vielä niin paljon... Me tullaan siis tekemään monta totypakettien avausta, joten ei mitään hätää. Me tullaan tekemään... Monta. En tiedä kuinka monta, mutta mä tuun kerään vielä lisää paketteja, joten nyt rauha maahan, jos mä toivon, että kukaan ei nyt pelkää, että mä tais mun viimeinen ei todella... Hei, nyt 83 vähintään Argentiina, jälleen sitä Messiä se meille hakee, mutta Okamposin se meille lopulta antaa. Alright, seuraavaa hyökkääjäpakettia. Mä en yhtään muista, että kuinka paljon meillä näitä oli, mutta ainakin 2 näitä vielä on. Tää mukaan lukien, nämä näin. Voi olla, että on enemmänkin. Mä siis käytin käytännössä kaiken rahan squad building challenge tai squad building challengeihin, jotta mä saisin paketteja, koska niitä todellakin tarvitsen edelleen totta kai, koska lisää pakettinavauksia on tulossa. Meillähän on siis 100 000 pakkaa täällä, vaikka mitä. Ne kaikki me säästetään, koska enää järkeä nyt laittaa kaikkea haisemaan, koska sitten, niin kuin on monta kertaa sanonut, todennäköisyydet sille, että saataisiin joku toty, on paljon suuremmat sit, kun on kaikki. Mä tosiaan FIFA 19 sain just, olisiko ollut 100 000 paketista. Laitoin 100 000 paketin pyörimään, ja sieltä tuli juman kautta toty varaan. Se oli huikeeta. Se oli niinku... Se oli jotenkin sanoin kuvailematonta. Aivan uskomaton fiilis. Onks täällä vielä näitä hyökkäjäpaketteja? Ei taida olla. Mä en tiedä missä me nyt ollaan. Hei! 85 plus attackers 3 players back. No tää me avataan tämän päivän kruunauksessa. Täällä tulee siis 3 vähintään 85 plus rated hyökkääjää. Tässä on nyt oikeesti hyvät saumat saada joku totu. Nyt nenällä se pyörimään. Ja sit kun se pyörii, niin sit mä käännyn ja katon. Nyt mä oikeesti odotan tästä jotain hullua. Mä en valehtele, mä oikeesti odotan, että täältä tulisi jotain hyvää. Mä en malta odottaa. Mä en malta odottaa. En malta. Noniin. Mä tiedän itse asiassa mitä mä teen. Tehän näette sen paketin jo nyt. Mä en näe. Mä laitan tämmösen mun silmien eteen. Ja kun mä avaan tän, mä näen Harry Kanein. Okei. 90 rating. Tietysti oli selvää, että tästä paketista... Miksi mun mikki on kääntynyt näin? Jos kuulitte äsken huonosti, se johtui siitä, että mun mikki oli kääntynyt. Tietysti on selvää, että tällaista paketista varmasti jotain hyvää tuleekin. 90 rating on hyvä, sitä tarvitaan johonkin SPC:hen. Kane ei mitään myy. Jos Kane olisi Team of the Yearissa, taisi olla aivan hullu paketti, mutta tietenkään se ei ole. Totyä emme saa. Mitä muuta täällä on? Kane, Mahres, Memphis Depay. Varmaan ihan solidi paketti. Kane myy joku 40 000 varmaan. Joo. Ja sitten, no Mahres ei varmaan paljon mitään. Mites mitä Memphisin hintaa, katsotaan, ei sekään. Okei. No. Päätetään tää pakettinavaus 90 pelaajaan, voisi olla huonomminkin tilanne. Totyä ei saatu vielä, mutta mä oon aivan varmasti, koska me tullaan siis tekemään lisää näitä totypakettien avauksia, niin mä oon aivan varma siitä, että vielä jossain vaiheessa se Team of the Year pelaaja pärähtää meidän tilille. Tänään se ei tapahtunut, saatiin kuitenkin Kanea, Haalandia, pelaajia, jotka ois voinut olla Team of the Yearissa, ei ollut. Niin, no eipä siinä sitten. Nähdään huomenna uuden videon parissa. En ihan tarkkaan tiedä mitä on tulossa, mutta odottakaa sitä ehdottomasti innolla. Nyt se on